muodossa Kristiina Kaltseva, 21-vuotias bulgarialainen, 196 ja ylitys. Aiemmissa korkeuksissa Kaltseva kummasti takelteli, kuten näkyy, mutta nyt komea ylitys 101. Sitten Zuzana Kovacikova, tšekki. Ja myös hän selvittää 196. Korkeuskilpailusta on kehkeytymässä erittäin jännittävä. Kovacikovalla tähän mennessä vain pelkkiä ylityksiä. Hän oli viime kaudella EM-hallikisoissa viides. Monika Jagardinescu Romania, tiukan paikan edessä, viime kesän Euroopan mestari. Hallikaudella hypännyt jo on hallitilaston ykkösnainen. Kolmas yritys 196, ylitys tarvitaan, muuten hän putoaa mitaleilta. Ja näin käy. Hän on selkeästi jo riman yli, mutta pudottaa silti. Ja näin. Pettymys on suuri. Monika Jagardinescu, yksi ehkä ennakkoon varmimmista maailmanmestareista, putoaa mitaleilta. Näin. Hieman kaukaa käy ponnistus ja muuta ei tarvita. Tekniikka hajoaa ja näin. Jagardinescu poissa. Jatko kilpailusta. Sitten Tisha Waller, Yhdysvallat, edelleen 196. Wallerilla kolmas yritys. Hän ylittää ja näin kolme kilpailijaa jatkaa 199. Heistä ensimmäisenä Kristiina Kaltseva. Ja jälleen ylitys. Kaltseva on parantanut entistä halliennätystään nyt komeasti 7 senttiä. Entinen ennätys oli 192. Hän on toki ulkona hypännyt tämän saman 199. Kristiina Kaltseva, Bulgaria. Vain Zuzana Kovacikovaa voi vielä uhata Kaltsevan maailmanmestaruutta. Kolmas yritys 199. Waller on jo poissa leikistä ja nyt on Kovacikovaakin. Näin Tisha Waller ja Kovacikovaa joutuvat tunnustamaan Kristiina Kaltsevan paremmakseen. Yllätysmaailmanmestari Kristiina Kaltseva, Bulgaria.